Moi, tervetuloa katsomaan tätä mun maideita tänään. Mä sain tosi paljon hyvää palautetta siitä ensimmäisestä videosta, niin nyt on aika kuvata toista videota. Mä oon nyt menossa kouluun myöhässä, yllätys. En ollut yhtään yllättynyt, koska mä oikeesti säädin näiden hiusten kanssa, niin siinä meni jotain aikaa. Tänään alkaa pääsiäisloma. Loppuu 12.30. Joka on oikeasti tosi mukavaa. Mä oon kävelemässä nyt kouluun. Noi valot nyt on suotu mulle, koska noi vihreät ollut tässä. Mulla on tänään tämmönen laukku ja semmonen kiva asu. Jos mä menen koulussa vessaan, niin mä voin vaikka esitellä sen. Mä ajattelin kuvata tänään, koska muutenkin mulla on tänään suunnitelmia. Ei hirveänä suunnitelmia, mut kuitenkin. Nähdään koulun jälkeen. Okei, sen mä tulin sanoa, että mä en ymmärrä, miten yleensä myöhästyn. Tai no ymmärrän, koska mä haluan käyttää kaiken mahdollisen ajan nukkumiseen. Niin sen takia nyt. Nyt mä pääsin bussista pois. Oon kävelemässä kotiin. Mä oon oikeesti ihan hirveän pahoillani, että mä en nyt sitä asujuttua tehnyt, mutta mä teen sen kotona. Mun pitää siivota huomiseksi. Se on to-do-listalla tänään. Siivoa. Pitää siivoa, koska huomenna kaverit tulee käymään täällä mun uudessa kodissa, mihin muutettiin tuossa vuoden vaihteessa. Mua oikeesti väsyttää tää matka ja koulu ja kaikki. Vaikka me katsottiin leffaa, meillä oli joku munajahti koulussa. No way! Mä jotenkin koko ajan katsomaan, koska mä oon niin vainoharhainen ihminen. Siis viime videossa kävi niin paskasti homma. Mä en tätä kertonutkaan siinä. Harmia, mun hamsteria, joka näkyy siinä edellisessä videossa. Niin kuin mainitsin hänestä, että mulla on lemmikki. Niin kun mä katsoin jälkeenpäin niitä klippejä edittipöydällä, niin hitto, siinä kävi niin, että niissä ei ollut ääniä. Koska mä luulin, että mä otin mun kuulokkeet niinku pois päältä, you know. Mutta mä en ottanut niitä pois päältä. Ja ne oli jossain mun huoneessa, joten siinä ei kuulunut ääniä. Joten sen takia mun piti niin kun ottaa se kokonaan se klippi siitä pois. Taas tuli juttuja mieleen, kun samalla kävellessä kavereille jotain laittelen tässä. Mutta siis tää ja viime viikko on jotenkin ollut mielelle ehkä kamalempia viikkoja ikinä. Tai ei ikinä, vaan pitkään aikaan. Et silleen on tuntunut, että on pitänyt niinku jotenkin kävellä sumussa päin. Ja tälleen kaikki ysiluokan stressijutut ja kaikki noi valinnat painaa päälle. Ja sit kun mä hain sinne hius- ja kauneusalalle, jota mä oikeesti niin paljon toivon, että mä pääsen sinne. Mut kun mä hain sinne, niin siinä on se, että pitää mennä niin kuin soveltavuuskokeisiin, että voi tulla niin kuin valituksi sinne kouluun. Niin mua on se jotenkin ahdistanut se soveltavuuskoe. Ja stressannut ja kuormittanut jotenkin aika paljon se.
Mutta mä oon koittanut itselle vaan olla silleen, että en ajattele sitä liikaa. Vaikka se ahistaa, niin mä menen sinne joka tapauksessa, mut mä en mieti sitä liikaa, vaan mä menen sinne. Meni miten meni. Ja mä menen sinne suorittamaan sen, mutta ei oikein jaksa kiinnostaa, että meneekö se kuinka hyvin. Ainoa juttu vaan on, että mä toivoisin, että ne pisteet ois ainakin 4 pistettä 10. Aika mulle niin kuin vaikealta, että mä oon miettinyt kaikkia kauhuskenaarioita, että mitä jos se menee huonosti, mitä jos mä jäädyn, mitä jos mä en osaa vastata, mitä jos mä en ymmärrä sen kysymystä. Semmonen pieni heittely. Mut joo, semmoista mä vaan halusin tässä avata, koska mä haluan olla täällä niinku silleen rehellinen niinku mun voinnista ja jaksamisesta silleen niinku, en mä nyt kaikkea henkilökohtaisesti sano, mutta niinku, kuitenkin ajatuksia jaan tänne. Mä aloin kihartaa jostain syystä mun hiuksia, koska mulla on tässä välissä niinku tämmönen joku ihme break koulun jälkeen. Vaikka ei edes ollut rankkaa tällä hetkellä siellä. Väsyttää, mutta mä kiharan nyt hiuksia, koska aamulla ne lässähti heti, kun mä astuin ulos ovesta. Ja se ärsytti mua ihan vitusti. Muuten sit kun mä oon siivonnut huoneen, mä voisin esitellä tän, koska mä en esitellyt siinä edellisvideossa. Niin mä haluan, että te saatte niin kun tietää vähän enemmän jotain. Hei muuten, se idea, juttu, niin mä mietin, että kiinnostaisiko se teitä. Laittakaa kommentteihin jotain, että niinku kiinnostaako se teitä yhtään. Vai onko ihan paska idea semmonen video. Joo. Tai semmonen get to know me video. Niin laittakaa kysymyksiä, mitä haluatte tietää. Niin mä voisin semmosessa videossa vastailla niihin. Kattoko. Miksi mä näytän niinku semmoselle... Tää ei nyt mennyt niinku putkeen yhtään. Laitetaan se nyt niinku nää kiinni, koska tää on oikeesti hirveä näky tuo. Nyt se näyttää ihan kivalta. Hei, mä näytän muuten tähän referenssikuvaa, jos mä löydän. Niin mä näytän siitä yhdestä ohjelmasta, lastenohjelmasta, yhdeltä tyypiltä. Mä en nyt muista, että mikä se oli. Se ohjelma. Mä en tiedä, tykkäänkö mä tästä. Ihan sama. Tää on nyt tämmönen. Ja sille ei voi mitään, mut mua oikeesti ärsyttää, että toi meni tolla. Please, get some help. Mun tehdä niinku meikkausvideo, silleen full meikkausvideo. Siinähän viime videossa mä vaan näytin tiettyjä kohtia, niin pitäisikö mun tehdä semmonen tutoriaali, haluatteko? Mä oikeesti niin kun olin itselleni silloin, kun mä siivosin ton viimeksi, että nyt mä en päästä sitä sotkuun, mä en päästä, mut se meni taas sotkuun, että mä en niinku jaksa alkaa niinku viikkaamaan niitä erikseen tonne kaappiin. Ihmiset, jotka ajattelee, että niin kun ylipäätään
tytöt on niitä, jotka on aina järjestelmällisiä, aina tämmösiä siisteyshulluita tämmösiä. Tai on mä joissain asioissa järjestelmällinen, joo, mutta silloin kun mua ei huvita siivoa, niin mua ei huvita. Mut sitten välillä iskee semmosia tiettyjä innostuspiikkejä, milloin mä alan vaan siivoon keskellä yötä. Joo. Tiedäks mä nyt alan oikeesti siivoamaan, vaikka mua väsyttää. Niin. Lupaus on tosiaan pidettävä. Tällä mä ajattelin olla siellä Helsingissä muuten sitten tällä tikulla. Hyvä. Vähäsen avaan näitä. Täällä mä tulin muutenkin mun veljen huoneeseen sen takia, että täällä asustaa mun hamsteri. Mihin se on mennyt nukkumaan? Onko se täällä? Kurkistetaan. Täällä! Siis te ette voi uskoa, kuinka siis ensinnäkin ylpeä mä oon hänestä, että hän on täällä nukkumassa, eikä tuolla alhaalla. Hän on päässyt tänne ylös ihan omin avuin. Mä oon niin ylpeä. Mä oikeesti olin, että missä sä oot, kun et sä yleensä oot tuolla, uskalla tulla tonne ylös. Kun vähän pelottavaa, kun kuvataan tämmöstä ja tommosta. Tämmösiä hän rakastaa, tämmösiä crackersia, tämmösiä tikkuja. Hänellä on vielä tämmönenkin tikku. Sitten tämmösiä kuivattuja banaaneja, jotka on myös hamstereille tämmösiä niin kuin täydennysjuttuja. Sitten tämmöstä sekoitusta. Tää on ostettu ihan silloin, kun hän oli ihan pieni ja enää on vähän vaan jäljellä. Hän on nyt 10 kuukautta siis. Sitten tää on uusi, tää Vegetable. Halusin ostaa, että saa marjajuttuja, mistä saa vitamiineja ja omega-3. Tässä on niinku mustikkaa ja puolukkaa. Tämmöisiä marjahommia. Sitten meillä on aika paljon. Sitten on tämmöisiä vielä. Tänään nyt on tämmöisiä porkkanasnäkkejä. Että näitäkin annetaan silleen täydennyksenä tonne. Että jos ruokaa on silleen vähän, niin laitetaan vaikka myöskin. Että tämmösiä meillä on hänellä. Annan hänen nyt rauhassa täällä. Meillä on tämmönen iso häkki hänellä. Tänään on silleen semmoinen siivouspäivä. Niin kuin mä mainitsinkin siitä, että mun ystävät tulee. Jei! Mä näytän sit lopputuloksen. Sori kun mä kuvaan näin läheltä ihan oikeesti. Mutta mä oon menossa niinku suihkuun. Niin mä voin oikein kuvaa niinku kauempaa. Niin mä unohin täysin, että mä en oo esitellyt vielä tätä huonetta, vaikka mä lupasin tässä videossa. Koska mä nukuin nimittäin ne päikkärit ja sit mä unohin, kun mä tein mutakakkuu. Tässä on ovi, kaapit,
tommoset. Peili. Kaikkea. Tässä on tommonen lamppu. Mun meikkipeili ja tämmöstä. Mun siskon sänky. Me jaetaan siis tää huone. Sitten mun puoli. Se on vähän sotkunen, mutta ihan sama. Kuitenkin siivosin. Ja sitten mulla on bailippu tuolla, koska mä oon bi. Ja tälleen. Että tällainen. Ja sitten kun mä oon tullut suihkusta, niin mä voisin jotenkin lopettaa tän videon. Kun te katsotte tätä videoa, muistakaa tykätä, kommentoida ja laittaa kello päälle, mikäli se ei vielä ole päällä. Seukki.